Chaseri tuli käsijarru kengät, mutta sieltä tuli vaan niinku yksi per puoli, eli mä tarviin kaksi per puoli, niin en tiedä, että pitää erikseen vissiin tilaa kaksin kappaleen, mutta pitää tilaa uudestaan toiset tulemaan ja sit pääsee niitä vaihtamaan. Mullahan nämä alustavallat oli tilattu aikaisemmin ja niitä en ole vielä asentanut, niin voitais nyt sit käytännössä asentaa noin alustavallat tuohon autoon. Joo, eli tässä tää sama setti, mikä oli SMX silloin, ja täällä on 1,35 m, kaksi kappaletta, ja 1,20 m, kaksi kappaletta, ja sulakkeen kautta se ottaa sitten virran siihen, ja täällä on jatkojohdot, mitkä tulee sitten suoraan tänne kiinni. Tässä on tää johto, mihin tulee kaikki kiinni, ja tää menee sitten tonne boksiin, ja kaukosäätimellä pystyy sitten ohjaamaan sitä. Tää on tosi simppeli tää asennus. Tähän on myös se tupakasytyttimen kautta, jos haluu. Eli se johto, mä oon ottanut sen pois, mä en tee siellä mitään. Sulakkeen kautta otetaan virta sitten tähän alustavalolle. Eli siinä oikeastaan, kun mä aloitan vetää nää johdot tonne paikalleen ja pitää ottaa helmat tosta irti. Joo, eli täällä yhdessä pussissa on sitten sulakkeet ja sitten tosta laitetaan sulake tänne ja sitten siitä, mistä me otetaan sulake, niin se tulee tähän toiseen ja tää isketään siihen paikolleen. Joo, eli tuolta sulakkeelta otetaan soittimelta virta. Eli tosta 10 sulake ja se isketään tänne. Ja se on siinä. Ja täältä otetaan sopiva tohon viereen. Eli tossa on noin sulakkeet paikallaan ja tää tulee sinne paikalleen, missä se sulake oli kiinni. Joo, ja tosiaan tässä on johto sitten, mikä menee sille boksille. Tästä otetaan maadotus ihan runkoon ja plussa, eli virta tulee sitten siitä, mikä menee sinne sulakkeelle. Elikkä täältä. Ja tämän nyt kolvaan sitten tähän kiinni. Siinä on kutistesukka päälle. Eli tähän laitetaan toi kiinni ja tää menee sitten pultin alle kiinnitetään. Joo, eli nyt toi on tuossa kiinni tuossa boksissa ja maadotus on laitettu tonne pultin taakse. Mä en tiedä näkeekö tosta, mutta toi missä toi kojelaudan kiinnitys on. Ja sitten tuolla on tuolta sulakkeelta eli soittimelta otettu virta. Eli tosta naksa otetaan tohon kiinni. Noin. Ja sitten tän johdon mä vedän nyt täältä tonne keskelle. Mä vedän varmaan se tuolta laatikon yläpuolelle. Tää tulee tosta lattiamaton alta tänne vaihdekepin luo. Eli tosta on nyt raotettu kummaltakin puolelta ja nyt se johto tulee täältä. Noin. Nää on nyt täällä ja täältä puolelta mä voin nyt kasata, koska täältä ei tarvi enää mitään tehdä. Eli laitan tosta paikalleen. Tässä on tosiaan tässä keskellä tää. Ja täältä mä otan nyt ton vaihdekepin nupin, tän kehyksen pois ja sit ton levyn, mikä on tossa korin välissä. Toi pois. Noin, eli tää kans pois. Sitten ne jatkot tohon ja mä laitan siihen vielä kutistesukat päälle. Eli tohon on nyt kutistesukka laitettu ja sitten mä laitan tän jatkojohdon tohon kiinni ja sitten tää kutistesukka tulee tohon päälle. Noin, eli tossa ensimmäisellä päällä ja sit kaikki neljää samaa ja sitten lämmitetään tohon kiinni. Ja siinä on kaikissa neljässä nyt kutistesukat ja nyt mä lämmitän ne ja puitetaan ne kaikki tuolta laatikon päältä sitten tonne alle. Ja sit tulee täältä päälle ja siinä on tiiviste, mikä painaa sitten sen kunnollisen kiinni tiiviiksi. Sittenhän me voidaan kokeilla, eli tosta kun noi on ja täältä mulla on nyt yhdistetty tonne molempiin ledeihin ja kun virrat laitetaan tosta päälle. Eli nyt ne on käännetty virrat päälle ja tosta noin, niin ledit toimii. Ja tästähän saa siis vaihtaa näitä miten haluaa. Ja joo, eipä siinä oikeastaan sen kummempaa. Kirkkautta
Jos mä ajan, niin varmaan violetit on päällä. Ja tosta saa himmeämmäksi ja kirkkaammalle ja mitä nyt haluukaan. Noin. Eli se skulaa hyvin ja käytännössä johdot vaan sitten pujottaa tonne alle ja ledit kiinnittää sinne koriin. Eli tosta noin kaikki johdot tonne. Sisältä jää sit käytännössä yksi johto, mikä tulee tosta välistä. Tosiaan siihen tulee se kumi päälle ja tää sitten tiivistää hyvin ton. Ja sit toi pelti tulee siihen kiinni. Eli ihan pikainen kertaus. Eli sulakkeelta virta, maadotus otetaan rungosta. Sieltä tulee sitten johto siihen boksiin ja boksilta jatkojohto tulee tonne keskelle tässä. Ja se on vedetty nyt tuolta sinne auton alle ja sieltä jaetaan sitten taakse eteen sivulle ja sinne tulee sitten ledinauho ja ne mä sitten kiinnitän sinne alle. Tsekataan se kans. Mut täältä hytin puolelta on nyt kaikki valmiina, eli se ei oo muuta kuin ledit paikalleen ja kiinnitetään ja se on siinä se asennus. Joo, eli tuolla nyt näkyy nuo johdot, mitkä on vedetty läpi ja seuraavaksi mä lähden kuljettaa niitä tuolta koriin pitkin omille paikoilleen. Eli tänne vasemmalle helmalle, oikealle puolelle helmalle, tänne taakse ja sitten eteen. Eli tosiaan tänne taakse on nyt vedetty johto ja se tulee tosta tuohon ja itse ledistä vielä jatkuu tuo johto, niin saadaan se nätisti just tänne taakse asti. Tuolta se menee nippusiteellä vedetty aika lailla kori pitkin ja tonne asti. Sivuille sama homma ja tosiaan eteen kanssa. Joo, eli kaksi puoli teipillä toi on ja toi on laitettu tuohon tukipalkkiin kiinni, koska se on koko matkalta tasainen ja sen mä putsasin alta ja sen kiinnitin ja sit mä vedin vielä tosta liimalla päältä vielä ihan varmistaakseen vaan, että sit se pysyis. Joo, eli kurkataan. Nyt mulla olisi tosiaan kaikki laitettu samalla tavalla sinne paikalleen ja laitetaan tosta virrat päälle ja tästä kake tosta päälle ja siellä on nyt violetti valo alla ja tästä saa säädettyä mitä sinne haluukaan. Ja kyllä se vaan hyvältä näyttää. Sama settihän siinä on kuin SMX:ssä oli, että sen pystyy laittaa vilkkumaan ja miten nyt haluukaan. Heittäkäänhän mielipidettä, että miltä vaikuttaa. Tuosta laitetaan vielä vähän kirkkaammalle. Ja noin.